Vaikka mä sain kysymyksen, että miten tulisi toimia tai mitä voi ylipäätään tehdä, jos tuntee paikoista vain Helsingin, mutta asunnot on siellä ihan liian kalliita. Tämä on ongelma myöskin Tampereella ja Turussa alkaa pikkuhiljaa olemaan ongelma. Ja tähän ehkä liittyy se, että jos ei sulle tavallaan riitä se, että sä saisit niin kuin suht todennäköisen ainakin arvon pysymisen jostain Punavuoresta, jos ei arvon nousua, niin sitten sit on vaan pakko lähteä pois Helsingistä. Ja just tähän tulee tämä ongelma, että jos tuntee vaan Helsingin, niin mitä sitten? Niin sitten kannattaa lähteä niin kuin tutustumaan uusiin alueisiin. Otat sieltä vaikka Helsingin lähikaupunkeja, joku Hyvinkään, Nurmijärvi, Kerava, piirrät vaikka Harpilla jonkun tietyn niin kuin alueen siihen. Ja sitten rupet tutkailemaan niiden tilastoja, että kuinka muuttovoittoisia ne on esimerkiksi, paljonko siellä asuu ihmisiä. Valitset niistä yksi tai kaksi ja sitten menet niiden alueiden niin kuin sisälle ja rupeat siellä tilaat kaikki myynti-ilmoitukset ja vuokra-ilmoitukset ja rupeat vähän katsoa, että minkälaisia kämppiä siellä ylipäätään on tarjolla. Ja sitten menet fyysisesti niin kuin käymään siellä paikalla kuljeksimassa ja käy asuntonäytöillä, käy katsomassa, niin kuin, että mikä siellä on meininki. Niin kyllä sitä niin kuin pikkuhiljaa alkaa tavallaan tuntemaan sitä paikkaa. Ja tietää, että minkä hintaisia asuntoja siellä on, minkä hintaisia vuokria siellä on. Ja sitten katsoo vähän, että kuinka kauan ne vuokra-ilmoitukset on siellä, että kuinka helposti siellä on niin kuin saada asuntoja vuokralle. Niin pikkuhiljaa se tietämys ja tuntemus alkaa sieltä kyllä tulemaan. Ja se ei hetkestä tapahdu, mutta siellä pitää fyysisesti käydä, sun pitää seurata markkinaa puoli vuotta, ainakin kuukausia. Että sulle tulee tavallaan tavallaan tiedot tietoiseksi siitä hintatasosta ja muutenkin siitä, että mitkä taloyhtiöt on hyviä, mitkä välttämättä ei niin hyviä. Niin kyllä, niin kun, kyllä on mahdollista oppia muitakin paikkoja tuntemaan hyvin kuin se oma kotiseutu. Mutta siis en mä tunne muita kuin Tampereen. Ja munkin on niin kun täytynyt alkaa miettiä vähän muita vaihtoehtoja ja onkin tehnyt jo työtä sen eteen.